No, mitäs sitä tänne teki? Perkele! Mitäs sitä tänne tekisi? Nooni. Tää kun ei oo pelkästään minun käytössä tää halli ja tulee noita hitsas ja muita hommia tehty, niin hommasin tämmöstä paikalliselta pressufirmalta tuommoinen niinku palamaton PVC-muovista tehty 2x3 metrisiä 2 kappaletta. Ja sitten me ollaan tuossa tommonen vanha 3x3 pop-up teltta, joka on vähän jo ottanut osumaa, mutta yritän tässä nyt kokeilla, jos se saisi tuon teltan tuohon pystyyn ja laittaisi vaikka nippusittelijat aluksi parille seinustalle noita pressuja vähän niinku kipinä suojaksi, että ei lentele tonne minkä alle mihin ei näe ja sitten ei niin leviä tänne toiselle puolelle savut. Laittaisi tuo imuri sitten imemään. Katsotaan, jos me saan tuon yksin auki tuon teltan. Jes, siinähän se on. Se on vaan aika monta kiinnikettä paskana. Tuossa katsoa löytyisikö netistä noihin valmiit 3D-tiedostot ja tulostas nuo rikkinäisten tilalle uudet. En tiedä saisiko sen tuettua nyt tälleen väliaikaisesti tuohon pilariin, niin sais sen kuitenkin muuten testiajon tässä. No nikkasti siinä on. Nyt on pikkusen rajoitettu hitsas nurkkas. Ehkä vielä yhden tuommoisen olisi voinut, mutta siitä tulee mukavasti savuimuri yli ja seuraavaksi tuo viimeinen tankin korvakko tuosta irrottaa ja täpätä tuonne etupuolelle. Sen jälkeen ottaa tankki irti ja putsata ja ruveta umpen laittamaan ja tuo hydrauliikka säiliön lähtö hitsata tuosta kansan ja tuo toisen puolen suodattimen ohi palluuputken. Ei tuosta pienestä rälläkästä ainakaan tule mitään jälkiä tossa. Tuossa näkee hyvin miten rälläköin tuosta ei siihen tullut. Pari pikku mustaa täppää näkyy, pitää plasmalla lenti vähän kuumempia kipinä. Tuossa plasmalla vähän innostui vuolemma, niin perkele reikä tuli. No pitää paikata sitten samalla. Jees, nyt on etukiinnikekin tuonne hepattu. Käytin tän alkuperäisen kiinnikkeen tuossa rungossa ja tein sitten vähän pienemmän uuden tuohon ylös, kun se ei mahtunut tuohon. Nyt se on vähän niinku tuo tankin reuna jo on tuon alakiinnikkeen varassa. Onpa tukeva. Tää nyt ottaa tuo tankki tuosta pois. Hitsalla on vähän paremmissa asennossa sitten ne loppuu. Ja ruveta tuon tankin puhistuksessa. Tässä aloittelen tankin puhistusoperaatio. Tää on vähän hakenut muutaman päivän nyt motivaatio, kun tietää minkälainen savotta tässä on.
Mitä sillä oikein näyttää? Kyllä sillä aika paskasta on. Tämä yläosahan nyt on onnistuu vielä mekaanisestikin puhistella enimmät tästä ainakin. Tuo tupla pohja tuottaa vähän hankaluuksia. Tää on tuossa ihan tämmönen tasoitinlaasta. Ruvetaan tätä enimpiä paskoja käymään tuossa läpi. Siinä nyt putsasi tämän yläosan mekaanisesti ja vähän paperilla mitä nyt pysty että aika puhtaaksi sen tälleenkin saa. Tuo alaosa on nyt vaan ongelmallinen, kun sinne ei pääse. Se on ihan täynnä paskaa. Se nyt vähän on mietinnässä, että jos ottaisi semmoisen radikaalin liikkeen ja vetäisi tuosta plasmalla tuon välipohjan niin kuin isot palat pois ja sitten putsaisi sen ja täppäisi ne vaikka sitten niin kuin kiinni sinne vähän niin kuin loiskelevyksi. Ei se niin kuin ihan tiivis välttämättä tule, mutta eikä se tälle koneelle mene. Tuo varmaan on tuolle ajateltu, että se kallella, jos on kone, niin se toimii myös tyhjemmällä tankilla, että se saa imettyä, mutta en usko, että tällä nyt mitenkään hirmu hankaliin paikkoihin nyt ainakaan yritetä mennä, että pidetään tankki vähän täyvempänä. Tankin kimpussa tässä mennyt jo pari päivää. Sitä nyt on putsattu ja nyt se on taas aika karsen näköinen, kun tässä petä aukon levennystä suoritin, että sattuu tuo 400 levy suoraan sitten tuohon, ei tarvitse kaventaa sitä. Ja tuosta otin tuota keskipalkkia vähän alemmas, niin saa siihen hitsattua sen lattian kiinni vielä. Nämä sivulätkät hitsasin tuohon. Mikillä vedin, mutta tämmöistä saumaa nyt pystyy aika isolla virralla vetämään, niin katsotte, jos se kestäisi. Ja tuo imuputki tuossa silloin hokasi, että sehän olisi ottanut lattiaan kiinni. Tämmöisellä se kulki niinku tuosta. Niin toholla lämmitin sitä aika paljon aina kohdalta ja ensin tietysti otin tuon lattiassa olevan tuon kiinnikerälläkö irti ja sitten väänsin tuohon kohtaan ja hitsasin sitten takaisin. Se on siinä. Tuon tässä menossa tuo tankianturin pinnananturi reikä poraus ja tuohon porasinkin jo tuolle hydrauliikkalähölle. Lyhennän sen tuosta
Tosta ja kääntyy tästä tonne palkin päälle. Ikävä 40 reikä saa siihen. Kunhan nyt saa nuo kaikki hionnat ja työstöt tähän tehtyä, niin putsata taas vielä yhden kerran ja sitten ruveta noita lattioita hitsailemaan tonne takaisin ja sitten tehdä tuo päällyspeilti. Täyttöputkihan tässä vielä puuttuu. Enkä ole vielä oikein paikkaakaan päättänyt. Se vähän mietin, kun tuossa on tuo päällä tuo hydrauliikka täyttö, niin jos sen tekisi tänne sivulle ja suurin piirtein samalle kohdalle, niin saisi yhden luukun alle nuo molemmat. Raattaan tuo tuohon ja ruvetaan tankin anturi tuohon sovittelemaan. Reikähän siihen tuli. Ja kun jos miettii, että minkälainen asennusreikä tämmöiselle Biltema-anturille pitää olla, niin sitä kun ei lue missään, niin alle 40 en kyllä tekisi. Tän 40 reikä, niin pari milliä tuossa, no näin päin. 40. Jes, eli siinähän se tyhjä asento, se ei ihan asu pohjaa, että ei tarttuisi kiinni, jos on tyhjä. Ja yläasennossa ottaa just kiinni, mutta se on aika täynnä. Se pikkusen jos on olla keskilinja ylempänä, että se on puolessa väliin, joku alempana. Niin, alempana, mutta ja loppusäätö kesken. Tää me oppelet, tätä kyllä riittää tää tarkkuus mulle. Tää muistan, että tuohon kun laittaa nuo välipohjalevyt takaisin, niin tuohon pitää tehdä sitten aukko sen verran, että tuo mahtuu toimimaan. Se ennen oli tuossa se pystymalli, niin nyt tehdä tonne. Nyt on väliaikainen tankin mallaus menossa siinä tuo pohjalevy on hepissä tuolla. Niin ihan vaan käytin nyt paikalla, että se mahtuu sinne olemaan niin kuin hitsaan kiinni. Tuo tuli testattu, että anturin saapi vielä tässä ollessa laitettu ja otettu pois. Ja nyt kun tässä oli paikallaan, niin täppäsin tuon polttoaineen täyttöputken tuohon. Täyttöputken nyt tuohon. Se tuosta laturin vierestä nousee mukavasti. Sinä porasin äsken reijän tuossa
pikkusen otin taaksepäin tässä paikalla ja siinä on nyt vielä nuo sivuposket tuolta alalta auki, niin me saan nuo metallijauhot vielä puhistettu sitä kautta nyt pois ennen kuin ne laita umpeen. Sittenpä tässä onkin hitsaamista. Hitsata nuo kaikki saumat kiinni ja testata, että se kestää. Sitten tehdä tuo hydraulikkasäiliön pari juttu tuossa. Tää korkki hommata vaan tuohon väliin. Se jää tuon rungon sisäpuolelle just tuo. Mahtuu sivupellit tuosta. Nää nyt aika lähekkään nää täyttökorkit, niin laittaa saman luukun alle sitten nuo. Jot katsoisitte, jos tämä tulee tää paisari johonkin tuohon ja öljytikku on sitten tuossa, että tekisikö tähän ihan semmoisen yhden isomman huoltoluukun, mistä saisi nuo kaikki katsottua samalla. Tuossa laskeskelin paljon tulee nyt lopullinen tilavuus. Tää nyt on alun perin 112 litraa tää polttoainetankki. Ja tää pienennyksen koko tää on noin 16,7 litraa ja sitten tuo laskin vielä tuon vinon nurkan tosta pois. Niin noin 90 litraa on polttoainesäiliön tilavuus. Eikä he riitä tämmöiselle pihakoneelle. Nämä saapi ajella talven tuolla. Tuossa alhaalla sitten hydraulikkasäiliön kokonaistilavuus kanssa noin 90 litraa. Että tietysti jos tuon pinnan mukaan, niin ei sillä ihan todellisuudessa niin paljon ole, mutta kuitenkin säiliön koko on tuossa. Nyt olisi löpöpuolen tankkit hitsattu ja korvakot hitsattu ja tää vielä testata tuo saumat sillä saippuavedelle läpi vielä. Tuosta paikkasin tuon reijän kanssa ja sitten tässä kun nostin pystyyn noita hitsatessa, niin sitten lyhensin tuon hydrauliöljyn lähön tuosta. Ja se nyt on tarkoitus tämmönen könkkä hitsata tuohon. Siitä sitten letkula lähtis tuo tietysti tulupata. Ja ehkä laittaa siihen se tyhjennysventtili tuohon. Tätä vähän ihmettelin, kun tein tän reijän silloin, tässä oli tupla seinä. Ja tuossa oli selvästi hitsitäppä, minkä avasin sitten, niin siellä oli tämmönen imusiihti tuolla pohjassa, minkä kautta tää suodattaa niinku enimmät moskat jo pois. Pitää tää nyt lyhentää varmaan vähän, kun tuo lyheni tuo ja puhistaa täällä, jotta mähmää vähän on tuolla mänössä niinku pumpusuuntaan jo tossa. Se putsata tuossa ennen kuin laittaa takaisin. On vielä tässä tää pitäisi putsata muutenkin sitten tuolla on tuo lähtö tuolla nurkassa ja tää ei niinku ihan pohjasta ikinä ota, se on tuossa niinku pari senttiä pohjan yläpuolella tuo imulähtö. Enimmät paskat jääpi jos ne pohjalle. Se on tuo loiskin levy, se on irti, mulla on vielä tuossa pultilla kiinni. Tuohon kanssa tehdä sitten se yksi ylimääräinen tankin pallo tuolta suljetun puolen piiristä. Tässä nyt kun oli tässä asennossa, niin pitää tuo tuossa tehdä ensin. Nyt olisi polttoainetankki valmis noilta osin. Se just tikillä viimeistelin muutama saaman, mikä vielä vuoti. Se laitoin vähän paineilmaa ja fairivettä sitten
kävin läpi saumat, niin siinä muutamasta parista kohdasta ja tuo nyt rupesi pitämään, mutta siinä loppui just tikistä kaasu kesken, niin jäi vähän ruman näköiseksi. Pitääkö pullo vaihtamassa, niin sopi siistittyä nuoville. Ei siinä tosissaan monta ollut. Ainakaan tuolla testauksella. Elämäni ensimmäinen 11 kilon kaasupullo nyt hitsattu tikillä. Sen verran on kokemusta. Eli ei hirveästi. No niin, nyt on hitsattu tuloputki tuolle ajopuolelle. Nyt se ei mene suodattimen kautta, vaan tuolta putkesta suoraan säiliöön. Ja säiliötäkin on nyt putsattu, minkä nyt tästä saapi, että tää on aika hyvän näköinen säiliö verrattuna tuohon polttoainesäiliöön. Siellä oli pikkusen tämmöstä niinku hydrauliikka letkuta, että itse asiassa olla tää niin pohjalla, mutta muuten aika hyvä. Tää nyt tuonne ujuttaa se imusiivillä ja hitsata täppä, että se pysyy asennossa. Tää tästä reiästä just mahtuu. Laitoin sinne nyt toisenkin paluupuolen ohi suodattimen, jos sattuu tulevaisuudessa vaikka tarvimaan. Ja se alkaisi olla valmis, pitää vielä putsata vielä yhden kerran. Ja tuohon melkein tehdä joku väliaikainen peitelevy, että saa tuon painetestin tehtyä. Testata nuo liitokset, että vuotta kun. Tässä on hydrauliikkasäiliön tiiviystestas menossa. Ja tää nyt yllätykseksi tuntui kaikki nämä pitävän täällä. Että emme tähän säiliöön oikeastaan muuta tehnytkään kuin tämän. Se on vähän letkuu joka suuntaan, että sai tiiviksi tuolta pikkusen tuon juuresta pari kohtaa. Se oli oli tässä niin kuin ennestään jo ja näytti siltä, että se on vuotanut. Mutta me nyt poistan tuon kokonaan, koska me ostin semmoisen uuden korkkisarjan, niin se vaan pultattaan tuohon yläpelttiin, niin tuohon nyt puutu sen vuotamissiin. Tuosta vähän kuplii. Mutta tuon juuresta vähän pitää paikata. Ja sitten vielä kerran. Sen verran, että siellä ylipainin puolella on. Se on ihan hyvä. Hyvä juttu tuo. Tätä tuovilla kahta. Tarkemmin se kohta. Että mistä se tällä tuli? Taitaa tuolta tulla Joo. Tuo alue tuosta. Pitää se käydä läpi tuossa nyt. Sittenpä se tuo yläosa tuosta uusi tankin korkki. Taas joutuu tekemään metallisilippu tuonne tankin sisälle. Pitää putsata sitä.
Sitten pesos sen jälkeen sais maalata tämän tankkikompleksin. Tuohon me vielä yritän hitsata sen pienemmän lähön, niin saisi tämä 4-vitosella sisämitalla olevan letku siihen sitten. Sopivasti sattui tuo 5.1, mikä on, niin kävi tuohon korkille ja tuohon nyt hitsasin tuommoisen ohjurilätkän, kun siinä oli tuonne epämääräinen reikä, niin saa tuon avulla nyt tehtyä sitten nätimmän tuosta tässä seuraavaksi poratettua. Siinäpä se olisi nyt korkkikin paikallaan. Tuossa vaan hepissä. Nytpä siinä pitäisi olla kaikki tämän tankin muokkaukset tehty. Varmaan seuraava vaihe nyt ottaa tuosta roikkumaan johonkin tai miksei tuossakin osaa, niin putsata vielä jollakin nämä vanhat irtomaalit ja paskat pois tuosta ja maalailla sitä pikkuhiljaa sitten mustaksi.